Sulla on tänään syntymäpäivät ja sen johdosta niin ajattelin antaa sulle se paha ensimmäisen tehtävä, että sulla on 30 sekuntia aikaa esitellä itseäsi ja kertoa itsestäsi ja koko aika pitää käyttää. Okei. Moi, mä oon Katri Lylynperä ja laji on maastohiihto. Ja oon aika hyvin menestynyt, kun oon tännekin päässyt ja täytän tosiaan tänään 18 vuotta. Ja siitä syystä oon sitten vanhin tässä joukkueessa. Ja lempiväri on vihreä. Asun Sastamalassa, käyn koulua Tampereella ja hiihdän Ylöjärven ryhdissä. Ja oon lukion toisella tällä hetkellä ja urheilulukiopuolella oon. Hienosti läpäisit, tasa puoli minuuttia mennyt. Miksi hiihto? Hiihto siksi, että vanhemmat on pistänyt sukset jalkaan, kun on pieni ollut. Ja harrasti myös suunnistusta, mutta hiihto oli parempi jotenkin itselle. Tykkäsin enemmän, kun ei ole niin kuuma ja ei tarvitse ajatella niin paljon. Mitä tämä Innsbruck-reissu sulle merkitsee? No, tämä oli mun kauden päätavoite. Ja tavallaan kauden ensimmäisissä kisoissa saavutin sen, niin nyt sitten täytyy yrittää tälle vuodelle tehdä uusia tavoitteita. Että nyt on sitten tavoite menestyä jollakin tapaa siellä ja tehdä hyviä hiihtoja siellä Innsbruckissa. Ja kyllähän tämä tuo sitten niin kuin kokemusta ja tietoja ja sitten tämmöisen, kun saa hyvän kokemuksen just tulevaisuuden varalle. Yes, kiitos hei ja tsemppii matkaa ja onnea vielä. Kiitos.